Puhutaan tänään pyörävarkauksista. Mitä me voidaan pyöränomistajana tehdä, että se todennäköisyys sille, että meidän pyörä joutuu varkauden kohteeksi, olisi mahdollisimman pieni. Niin, morjesta. Pyörävarkaus on yleisin rikos, jonka kohteeksi me suomalaiset voidaan joutua. Vaikka niistä koronavuosien huipusta ollaan tultukin vähän alaspäin, niin edelleen noin 17 000 pyörävarkautta päättyy viranomaisen tietoon ja se oikea lukuhan on silloin varmaan moninkertainen. Se lehtipuhelin piti pistää just käyntiin, kun mä rupean kuvaan. Mietitään ensin lääkkeitä siihen, että miten me voidaan se pyörävarkaus estää tai tosiaan pienentää sen todennäköisyyttä. Ja sitten käydään lävitse vielä asioita, että jos näin kuitenkin käy, niin miten me voidaan valmistautua siihen siten, että se pyörä mahdollisesti löytäisi vielä meille takaisin. No, ensimmäinen pointti on se, että hommataan kunnon lukkopyörää. Eli tämä on semmoinen asia, jossa ei kannata pihistellä. Se euro on aika hyvä konsultti näissä asioissa. On monen tyyppisiä lukkoja ja niissä on kaikissa hyviä ja huonoja. Tämmöiset kaarilukot, laadukkaat kaarilukot on perinteisesti menestynyt hyvin noissa testeissä, kun tehdään niitä, että kuinka hyvin ne kestää sitten niitä murtotyökaluja. Vielä kun ottaa siihen kaveriksi tämmöisen irtovaijerin, niin voi monipuolistaa sitä, miten me se pyörä lukitaan. Palataan tähän lukitamistekniikkaan kohta. Lukkojen tekniset ratkaisut on kanssa kehittynyt, niin kuin tässäkin on paksu vaijerilukko, johon on sitten tehty tämmöinen erillinen viiltoja ja tämmöistä leikkaamista haittaavaa tehty tämmöinen punos ympärille ja sitten suojattu sitten nämä arrat paikat vielä, että esimerkiksi tätä vasaroimalla niin voi olla hankala saada rikki. Ketjulukoissa usein se heikoin lenkki on juuri se mekanismi, millä ne päät sitten yhdistetään. Ja sitten taittolukot, jotka on aika suosittuja sen takia, että ne on usein kevyitä, niin sitten on vähän ristiriitaisia testituloksia ollut, että toisissa pettää ne nivelet, toisissa se lattarauta, joka siellä sen taittuvan osan sisällä on, niin on vaan niin ohkoinen, että se menee aika helposti rikki. Kun näitä lukkoja vertailee, niin kannattaa muistaa, että valmistajilla on kullakin omat luokituksensa tälle murtovarmuudelle. Jos tämä on vaikka luokkaa 4, niin se täytyy suhteuttaa siihen sen valmistajan skaalaan. Oliko se nyt sitten 6-portainen vai mikä? Se voi olla myös 10 tai 12-portainen, eli täytyy tavallaan vähän tietää, että mistä skaalasta puhutaan. Toki niitä puolueettomiakin testejä löytyy, missä on tavallaan pistetty ne rintarinnan erityyppiset lukot, mutta tämä kannattaa pitää mielessä. Yksi sellainen käytännön asiahan on myös se, että nämä hyvät lukot on yleensä aika painavia. Mutta jos sä ajat esimerkiksi tämmöistä niin kuin vaikka työmatkaa, että sulla on niin kuin aina sama lähtö ja sama päätepiste, niin kannattaa miettiä, että tarvitseeko sitä lukkoa silloin raahata koko aika mukana, jos et sä siinä välillä sitä mihinkään pysäköi, vaan viet sinne vastapäähän toisen lukon, niin silloin sun ei tarvitse sitä kuljettaa aina mukana. No jos se laadukas lukko oli ensimmäinen näkökulma, niin toinen voisi olla se, että katsoo mihin sen pyöränsä jättää. Nimittäin ne kalliimmatkin, kovimmatkin lukot on murrettavissa, jos sillä varkaalla vaan on aikaa puuhastella sen pyörän kanssa. Tämmöinen niin kuin lukittu, valvottu siis pyöräparkki ihan, niin sehän olisi tietysti optimiratkaisu, mutta niitä aika vähän loppujen lopuksi vielä on Suomessa. Ja taas jos sä niin kuin vaikka kotona tai töissä säilytät pyörää, niin olisi ihan hyvä, jos sä saat sen lukkojen taakse totta kai. Mutta sekään ei aina ole mahdollista. Eli pitää katsoa vähän mihin sen pyöränsä jättää. Semmoinen kaikki hiljaisin kuja ei välttämättä ole hyvä idea. Siellä ainakin on rauhassa saa pyörävaras touhuta. Ja toisaalta esimerkiksi asemien etusat on yllättävänkin suosittuja pyörävarkaiden paikkoja ottaa sieltä kohteita, koska onko se sitten se toinen ääripää, että kun siellä on tarpeeksi vilkasta, niin siihen ei kiinnitetä sitten niin paljon huomioon, mitä ihmiset siellä touhuaa. Eli tuommoiset niin kuin taatemien keskustat, missä on sitten jo riski sille, että siellä on esimerkiksi valvontakameroita, ne voi olla hyvä idea ja yleensä siellä on myöskin sitten laadukkaita pyörätelineitä, mihin sä saat sen pyörän hyvin lukittua. Ja tästä me päästäänkin seuraavaan pointtiin, eli tapaan, jolla sä sen pyörän lukit, että sillä on tosi iso merkitys. Eli katsotaan sille pyörälle tämmöinen teline, missä me voidaan lukita se pyörämme rungosta. Tietysti sen pyörän voi hätätilanteessa johonkin aitaan tai penkkiin tai muuhun kiinteiseen rakenteeseenkin liittää, mutta mieluummin tietysti pyörätelineeseen. Eli sillä parhaalla lukolla lukitaan pyörän runko tähän telineeseen ja tällä konstilla me pystytään lukittamaan myöskin takakiekko, ettei se lähde omille teilleen. Ylipäätään on hyvä idea lukita pyörä ylhäältä tai ainakin niin korkealta, että se varas ei pysty käyttämään maata tavallaan painamaan sitä vasten jotain voimapihtiänsä.
Sähköpyörissä huomioitava myös, että tässä moottorin ympärillä monesti on sellaisia tukirakenteita, joita voi käyttää samaan tarkoitukseen. Tällä kertaa mä valitsin tämmöisen puolikorkean lukituspaikan, jotta mä saan myöskin ton kiekon lukittua. Ja kun meillä on tämmöinen lisävaijeri, niin me saadaan otettua myös toi etukiekko tähän samaan pakettiin mukaan sitten tällä, koska varsinkin semmoisessa pyörässä, missä on pikalinkku, niin se etukiekko lähtee aika helposti siitä irti. Eli älä ainakaan lukitse sitä pyörää pelkästään siitä etukiekosta. Eli otetaan tämä vaijeri vielä täältä kiekosta, otetaan se itsensä ympäri ja liitetään se tähän lukkoon, niin siinä on semmoinen paketti, joka ei ihan helposti lähde. Ja jos halutaan vielä niin kuin ekstra varmistusta, niin laitetaan sitten toisella erityyppisellä lukolla se pyörä rungostaan kiinni, niin kyllä siinä aika korkealle se kynnys nousee sillä varkaalla, jos siinä esimerkiksi on huonommin lukittu pyörä vieressä. Ja tämä on hyvä semmoinen punainen lanka pitää mielessä koko hommassa. Ostaessa lukkoa, katsoessa mihin se jättää ja miten se lukittee. Että se tilaisuus, jos ei se nyt ihan tee varasta, niin ainakin kyllä ne helpot kohteet viedään ensin. Esimerkiksi sähköpyörästä, kun otat akun pois, jos sä jätät johonkin, niin se on jo niin kallis osa, joka sitten pyörästä puuttuu ja hankala myydä eteenpäin, että varmasti nostaa kynnystä napata se mukaan. Ja vaikka sä menisit aina samaan paikkaan, niin älä jätä sitä pyörää samaan kohtaan joka kerta, koska se vähentää todennäköisyyttä tämmöiselle tilauskeikalle, että paras seuraaja katsoo, että aha, tuossa tommonen pyörä tuppaa olemaan, että sitten kun tulee ostaja, niin minäpäs haen sen tosta. Niin tämän todennäköisyys vähenee. No, jos kuitenkin käy kaikista huolimatta niin, että se sun pyörä varastetaan, niin siihenkin tilanteeseen kannattaa verautua etukäteen. Ensinnäkin ottaa runkonumero siitä pyörästä ylös, koska kun sä teet rikosilmoituksen pyörävarkaudesta, niin se numero menee heti poliisin järjestelmään ja jos se pyörä jostain löydetään, niin se löytää sitten omistajansa. Ota myöskin valokuva, jotta tiedetään minkä värinen, minkä merkkinen, minkä mallinen pyörä. Poliisin on helpompi sitä sitten sieltä seuloa. Ja tosiaan kannattaa tehdä aina rikosilmoitus. Ja vakuutusyhtiön vakuutusehdot kotivakuutuksesta kannattaa tarkistaa, koska siellä on hyvinkin vaihtelevia käytäntöjä ennen kaikkea niiden korvaussummien suhteen, että mihin euromäärään asti korvataan. Esimerkiksi joku sähköpyörä saattaa mennä jo hyvinkin jonkin yhtiön vakuutussummista yli, jolloin se täytyy ottaa siihen niin erillinen vakuutus sille pyörälle. Takavuosinahan oli muontia myöskin tämmöiset turvamerkinnät, eli merkittiin henkilötunnuskäytännössä tuohon pyörään omistajalta, mutta sitä ei nykyään oikein enää edes suositella niin kuin tietoturvasyistä. Mutta jos et saa mitään runkonumeroa siitä pyörästä löydä, niin mikään ei estä tavallaan kaivertamasta siihen jotain omaa tunnistettietoa. On ollut hanketta myöskin niin kuin Euroopan laajuisesta tämmöisestä turvamerkintäjärjestelmästä, mutta ei semmoista ole vielä saatu aikaiseksi. Ranskassa tietääkseni on pakollinen turvamerkintäjärjestelmä. Pyörihän on olemassa nykyään erinäköisiä elektronisiakin varashälyttimiä tavalla, että jos sitä pyörää liikautetaan tai jos se joutuu jonkun tietyn määritellyn alueen ulkopuolelle, niin siitä lähtee hälytys. On paikannusjärjestelmiä siis, mikä on ihan hyvä idea. Varsinkin niin kuin sähköpyörässä se on mahtava siitä, että koska se saa virransa sieltä pyörän akulta, niin sun ei tarvitse huolehtia siitä koskaan. Se pysyy aina virrassa ja niin edespäin. Ja mä luulen, että tämmöiset systeemit, se riski, että pyörässä on sellainen, niin jo on ollut omiaan kääntämään tätä pyörävarkauksien trendiä laskuun. Varmaan myöskin nämä valvotut pyöräparkit on vaikuttanut asiaan. Mutta hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tästä oli apua, herätti jotain ajatuksia. Pysykäähän turvassa, pitäkää pyörät tallessa. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Semmoinen pointti vielä, että jos sulla on pyörässä tämmöinen runkolukko, niin hyvä juttu. Käytä sitä, mutta älä jätä sitä pyörää pelkästään sen varaan, vaan lukitse sen toisella lukolla kiinni johonkin telineeseen tai sitten tämmöisellä ylimääräisellä vaijerilenkillä puitat sen näihin tappeihin ja tää lenkki sitten johonkin tolpan ympärille.